koskaan kuulleet maailman vahvimmasta pojasta, jonka nimi oli Ofero? Ettekö? Hän oli niin vahva ja rohkea, ettei kukaan toinen poika koskaan pystynyt voittamaan häntä leikeissä ja peleissä. Oferosta se ei ollut ollenkaan hauskaa. Hänkin olisi tahtonut joskus kilpailla voitosta, mutta hänen ei tarvinnut. Usein Ofero käveli yksinään metsässä. Kerran siellä taas kävellessään ja katsellessaan sinistä taivasta ja auringon paistetta puiden lomasta, hän näki merkillisen näyn. Samalla hän kuuli äänen, joka sanoi: Ofero, sinua odottaa suuri tehtävä. Se on kaukana täältä, maailman suurimman ja mahtavimman kuninkaan luona. Siellä sinä voit iloita suurista voimistasi. Ofero ei saanut korvistaan ja ajatuksistaan noita sanoja, vaan ne tulivat usein yölläkin hänen uninsa. Kasvoi aikuiseksi mieheksi. Hän teki päätöksen. Nyt minä lähden etsimään sitä kuningasta. Koska keskiajalla ei ollut autoja, Ofero joutui kulkemaan satoja ja taas satoja kilometrejä kävellen. Matkalla vastaan tulleet ihmiset neuvoivat hänelle tien kaupunkiin, jossa kuningas asui. He kertoivat, että hänellä oli sotilaita, hevosia ja vaunuja enemmän kuin kellään muulla kuninkaalla, ja että hän varmasti ottaisi mielellään Oferon töihin. Ofero oli kulkenut jo kuukausia monen maan halli. Eräänä päivänä hän pysähtyi. No nyt olen varmasti perillä, koska tuolla loistaa kultainen torni. Kuninkaan täytyy asua täällä. Linnan pihalla oli paljon ihmisiä, jotka kaikki jonottivat kuninkaan puheille. He katsoivat ihaillen jättiläistä ja antoivat hänelle tietä niin, että hän pääsi muitta mutkitta sisälle kuninkaan palatsiin. Kuningas istui kultaisella valtaistuimellaan kirjoittamassa lakejaan, kun matkasta likainen ja resuinen Ofero tuli hänen luoksensa. Kuningas katsoi ihmeessään jättiläistä ja kysyi: Kuka olet, nuori mies, ja mitä asiaa sinulla on? Ofero vastasi ja sanoi: Olen kuullut, että olette maailman suurin ja mahtavin kuningas, ja siksi tahtoisin päästä teidän palvelukseenne. Vai niin, taidanpa ottaa sinun työmiehekseni. Kuningas vastasi iloisena ja mielissään Oferon sanoista. Hän uskoi, että tuollaisesta jättiläisestä tulisi olemaan hänelle paljon hyötyä. Kiitoksia, kuningas. Teen työtä ja taistelen puolestanne niin hyvin kuin ikinä vain voi. Ofero sanoi. Ofero käytti suuria voimiaan kuninkaan hyväksi. Eikä kukaan enää uskaltanut tulla sotimaan kuninkaan valtakuntaa vastaan. Maassa oli rauhallista ja Ofero teki kuninkaasta vielä entistäkin mahtavaa. Joka soitti ja lauloi niin kauniisti, ettei Ofero ollut sellaista koskaan ennen kuullut. Ofero istui kuninkaan vieressä ja katsoi hämmästyneenä kuningasta. Tämä näytti olevan hyvin peloissaan,
ja Viitto oli kädellään laulua kuunnellessa. Hän teki saman merkin aina, kun laulussa mainittiin paholaisen nimi. Musikantin mentyä pois. Ofero kysyi kuninkaalta. Miksi olit niin peloissasi? Ja mikä oli tuo merkki, jonka teit kädelläsi? Tuo merkki on ristimerkki ja minä teen sen aina, kun kuulen paholaisen nimen. Pelkään aivan kauheasti paholaista ja olen tuntenut, että ristimerkki on suojellut minua paholaisen kynsistä. Seisoessaan siinä kuninkaan edessä, Ofero painoi päänsä alas ja sanoi surullisena. En voi palvella sinua enää, koska olen luvannut palvella vain häntä, joka on suurin eikä pelkää mitään. Siksi minun täytyy etsiä käsiini tuo paholainen. Sillä koska pelkäät häntä, niin hänen täytyy olla voimakkaampi kuin sinä. Jää hyvästi kuninkaani. Niin Ofero lähti surullisena pois kuninkaan luota. Vaikka tiesi, että hänen tulee ikävä kuningasta, linnaa ja muita sotilaita. Raskaiden matkapäivien jälkeen Ofero tuli suuren luolan luokse, jossa arveli paholaisen asuvan. Ofero kumartui luolan oviaukon eteen ja huusi luolaan. Kuningas paha! Oletko siellä? Oletko siellä, kuningas? Nousi esiin suuri varjo, jonka otsalla näkyivät kuninkaallisen kruunun ääriviivat. Mitä etsit? Kysyi paha, syvällä vahvalla äänellä, joka oli kuin kaukaisen ukkosen kumu. Minä etsin maailman suurinta ja vahvinta kuningasta, sellaista, joka ei pelkää mitään, koska haluan palvella häntä. Ofero vastasi. Sitten etsintäsi on päättynyt, sanoi paha. Minä olen kaikkein suurin kuningas. En pelkää mitään tai ketään. Niin Operosta tuli yksi kuningas pahan palvelijoista. Ofero oli ollut vuosia pahan palveluksessa, kun tämä eräänä päivänä sanoi. Nyt me lähdemme, minä ja kaikki te palvelijat matkalle. Ja sinä, Ofero, saat toimia matkan johtajana. Kuljettuaan jonkin matkaa, he tulivat tien risteykseen, jossa oli punainen risti. Pahan silmä osui siihen ja hän säpsähti. Hän aivan tärisi ja kääntyi nopeasti ympäri. Nyt kaikki takaisin kotiluolaan ja äkkiä, paha kuningas. Pysähdy, huusi Ofero. Minun täytyy saada tietää, mitä tämä tarkoittaa. Vapiset kuin lapsi, ristiin laitettujen puupalasten edessä. Etkö sanonut, että olet maailman vahvin, etkä pelkää mitään? En minä ristiä pelkää, vastasi paha. Vaan häntä, joka kerran riippui ristiin. Ja kukas hän on, jonka pelkkä ajatteleminen saa sinut tärisemään? Ofero kysyi vastasi. Onko hän suurempi ja vahvempi kuin sinä? On, vastasi paha. Hän on ainoa, jota minä pelkään. Niinpä Ofero ei tahtonut enää palvella pahaa, vaan lähti etsimään sitä ristillä riippunutta suurinta ja vahvinta kuningasta. Lopulta Ofero tuli erämaan keskellä olevan pienen majan luoksi. Hän koputti sen ovelle. Ja kun ovi avautui,
Oferon edessä seisoi lempeä pieni harmaahapsinen erakko. Mitä etsit? Erakko kysyi. Etsin kuningasta, joka on vahvempi kuin paha. Voitko kertoa, mistä löydän hänet? Oi, kysymyksesi tekee minut kovin iloiseksi. Voin kyllä kertoa sinulle sen tien, koska hän on mestarini, jota palvelen päivin ja öin. Erakko sanoi. Hän pyysi Operan majansa ja antoi hänelle ruokaa ja vuoteen. Sitten illan viileydessä, kun punainen aurinko oli laskemassa puiden taakse, erakko kertoi ihmeellisen tarinan Kristuksesta. Jättiläinen istui hänen jalkojensa juuressa ja kuunteli haltioituneena. Ofero ryntäsi ylös, tarttui miekkaansa ja kohotti sen taivasta kohti sanoen: tulen olemaan tämä sinun Kristuksesi uskollinen soturi elämäni loppuun saakka, ja taistelen vain taivaan ja maan kuninkaan lipun alla. Oi Ofero, Kristus ei halua, että häntä palvellaan kuin maallista kuningasta. Hänen soturinsa eivät taistele maallisilla miekoilla. Heidän aseinaan ovat lempeys ja rakkaus muita ihmisiä kohtaan. Mutta miten minä sitten voin käyttää näitä suuria voimia hänen hyväkseen? Ofero sanoi mentyneenä. Erakko ei osannut heti vastata. Hän mietti kauan, minkälaisen tavan palvella korkeinta hän neuvoisi tälle kiivaalle jättiläiselle. Lopulta erakko sanoi Oferolle: lähde kanssani joen rantaan. Ja niin he kulkivat metsän halki joelle. Katsos Ofero, näet, että tuo joki on syvä ja vaarallisen voimakas. Monet matkailijat ovat menettäneet henkensä yrittäessään kahlata toiselle rannalle. Sinun pitää jäädä tänne ja auttaa niitä, jotka ilman sinun apuasi hukkuisivat yrittäessään joen yli. Auttamalla muita sinä palvelet Kristuskuningasta. Ja jonain päivänä saat nähdä hänet, kun hän tulee luoksesi. Erakko sanoi. Siispä Ofero rakensi majan joen rannalle ja ryhtyi auttamaan ihmisiä niin kuin erakko oli neuvottu. Hän oli tehnyt työtään jo kauan ja kuningasta ei vain kuullut. Niinpä Ofero oli hyvin surullinen ja alkoi epäillä, että olikohan erakko huijannut häntä. Ja kumartui hyvin hellästi nostamaan pikkuisen vahvoille käsivarsille.
nostan sinut niin ylös hartioilleni, ettei vesi kastele jalkojasi. Kun Ofeera kahlasi joessa, hän tunsi, ettei hänen voimansa ole koskaan ennen joutuneet tällaiselle koetukselle. Eivät ainoastaan joen virta ja kaatosade olleet kaataa häntä nurin, vaan myös lapsi hänen hartiollaan tuntui joka askeleella tulevan aina vaan painavammaksi ja painavammaksi. Hän eteni taistellen joka askeleesta ja pani peliin kaikki jäljellä olevat voimansa. Viimeisellä suurella ponnistuksella hän lopulta pääsi toiselle rannalle. Nyt olemme rannalla. Ofeera sanoi huokaisten helpotuksesta ja asettaen pikkuisen varoen ruohikkoon. Ofeera katsoi ihmeissään ja hämmästyneenä lasta ja sanoi: miten on mahdollista, että sinä, joka tunnuit höyhenen kevyeltä, tulit raskaammaksi kuin mikään taakka, jota elämässäni olen tätä ennen kantanut? Lapsi katsoi häntä, ja outo valo näytti loistavan hänen päänsä tynnärillä. Ja hänen silmiensä majesteetillinen ilme sai Ofeeran lankeamaan polvilleen. Siinä, polvistuneena, hän kuuli äänen, jonka hän tunsi samaksi ääneksi, joka oli ohjannut häntä poikavuosien näystä lähtien. Ei ihme, että minä tunnuin sinusta raskaalta taakalta. Koska minä kannan harteillani koko maailman syntejä ja surun. Minä olen Kristus, jota sinä olet halunnut palvella. Tulin luoksesi pienen ja avuttoman lapsen muodossa. Nähdäkseni oletko uskollinen palvelijani. Ja tänä yönä olet sen todistanut. Niinpä minä annan sinulle uuden nimen. Kristoforos, koska olet kantanut Kristusta olkapäälläsi. Valo haihtui pois, ja lapsikin katosi samalla. Mutta kun Kristoforos nousi ylös ja iski matkasauvansa maahan, siihen kasvoivat juuret. Ja siitä puhkesi silmuja, joista kasvoi vaaleanvihreitä lehtiä. Lopulta hämmästyneen Kristoforoksen silmien edessä puun oksat alkoivat kantaa ihania hedelmiä.